bravo, itkee. Bravo, itkee. Yo. We got it. E bravo e da Luca e va se pronta vite. Ok. Cosa Varrappi, mikä voisi olla toinen nimi? No. Mun mielestä tää näyttää vähän Nikita. Nikita? Niin. Nikita. Näyttää Nikita Rutsovilta. Se voisi olla toinen nimi, Nikita. Voisit sä Luka Nikita Leppänen? Ei, Milk. Can we have like 80 or 90 milligrams? Milliliters. Milliliters, yes. Last time we gave...